Jups, mops vain kaikille ja hyvää perjantai-päivää. Siinähän nyt on vanha uskollinen purettuna ja tosiaan tässä on nyt meille, kuten huomaatte, niin esteettisesti, eli täällä on nyt tämä uusi Turbo V Evo. Mikäköhän tämä nyt tuli nimeltä? Asuukseen emppa siellä. I7:lla. 860. 750 Ti siellä ja sitten äänikortti. Tuommoinen poveria. No nyt te varmaan sitten ihmettelet, että miksi tämä on kyljellähän tämä minun kone nykyään, niin se tekee sen sitten tässä, että kun se on pystyssä tämä kone, kun minä ihan kasasin tämä kaikki ruuvit olen kirinyt ja sun muuta tarkistanut läpi ja se sellaista, niin tämä kun nostaa pystyn, niin näppis esimerkiksi alkaa tekemään, missä minun hiiri on, näppis alkaa tekemään tämmöistä esimerkiksi. Eikä toimi näppis ja se joskus ei saata postaakaan siitä, ettei se näytä mitään muuta kuin mustaa ruutua. Ja joskus se ei pääse Windowsiin asti ja joskus se pääsee Windowsiin asti, mutta tosiaan näppiamisto ei toimi. Ja muutenkin pitää häikkää, kun se nostaa pysty, mutta heti kun kaataa näin kyljelle, niin se alkaa taas toimia normaalisti ja toimii tosi hyvin muutenkin. Tämmönen koneprobleema mulla nyt. Ei siinä sitten muuten, mutta ihmettelen vain, että jos on oikeasti infoa antaa, että mikähän sitä voisi olla, niin pistäkää kommenttia alas vain ja kertokaahan, mikä tässä voisi olla. Muuten ihan hyvä tämmönen peruskone mulle, että kunhan vaan saisi pystyssä toimimaan.